ei menesty ja lusereihin verrattuna primus. Yhdet sitten kotiin, ei se mene niin. Se on ihan miten sopii, ei se mene niin. Coachi sano paro passuriin, ei se mene niin. Oli suunnitelmi kunnes tuli isku feissiin. Yhdet sitten kotiin, ei se mene niin. Se on ihan miten sopii, ei se mene niin. Coachi sano paro passuriin, ei se mene niin. Suunnittelen.